Hello again from Finland. Tervehdys taas täältä etelästä and welcome into our Epiphany little meditation. Ja sydämellisesti tervetuloa tähän loppiaisen pieneen mietiskelyyn. We are not going to go through the way we normally have this ceremony or this broadcast, because we have had such a powerful week of the new group of world servers, and that's why we continue still in these energies. Me emme mene nyt ihan tavallisella tavalla kuten normaalisti, vaan virittäydymme tuohon menneeseen maailmanpalvelijoiden viikkoon ihan sen takia, koska se on niin tärkeä. And also in a few days, actually in 6 days, there's going to be the conjunction with Pluto and Saturn in Capricorn. Ja nyt 6 päivän päästä meillä on jo konjunktio, Pluto ja Saturnus on konjunktiossa keskenään. So these are energies which are never coming on our life in this life anymore. Nämä energiat eivät todellakaan tule enää tässä elämässä vastaan. That's why it is good that we are concentrating a little bit upon these energetically and the indications. So we are actually concentrating a little bit upon the star again. Me pohdiskelemme vielä tuota tähteä. And also we are contemplating upon the light. Ja pohdiskelemme valoa. What is light for us? Mitä tuo valo meille on? In Capricorn, that light is called supernal light. Ja Kauriissa tuota valoa kutsutaan ylimaalliseksi valoksi. It is related to the alter ego of planet Earth, planet Venus. Se liittyy planeetta Venukseen, jota sanotaan meidän korkeammaksi egoksi, eli korkeammaksi minäksi, planeettaminäksi. And also for us who are in the Blue Rose group, Sri Lakshmi is the planet Venus. Ja sitten sinisen ryhmän jäsenille tuo Lakshmi on Venus-planeetta. Very important energies and very important for us to thinking about the soul life. Ja hyvin tärkeää meille, kun ajattelemme tuota sieluelämää, and in that sense related to this supernal light in Capricorn, ja liittyy ylimaalliseen valoon Kauriissa. So just for a while we let the idea of light just sink a little bit deeper into our consciousness. Nyt annamme hetken aikaa tuon ajatuksen valosta, ideavalosta, työstyä mielissämme. Epiphany is celebrated, or there are many indications. On monia asioita, joihinka loppiainen liittyy. One is that the Christmas is considered today to be like Christmas time is considered to end today. Ajatellaan, että joulun aika loppuu. But for disciples, we could think this is the day which is celebrated also, the day when the three kings were visiting the Christ child. Puhutaan myös
tästä päivästä, että 3 kuningasta vierailivat Kristuksen luona. It's like that from this starts a secret life of the Lord. Voimme ajatella, että tästä päivästä alkaa tuo salainen Kristuksen elämä. Also the last signs, Capricorn, Aquarius and Pisces, turn our lives strongly inwardly. Ja nämä 3 viimeistä merkkiä kääntävät meidän elämämme todella syvästi sisäänpäin. These are the very important months for us. Nämä ovat erittäin tärkeitä kuukausia meille, and that is why the increasing the inner life, inner light and inner life is important. Ja siksi nämä sisäisen elämän ja valon kasvaminen on tärkeää. So we will go still into the idea of supernal light. We reflect Capricorn. Ajattelemme kaurista. Ja kauriissa vapautuvaa ylimaallista valoa. Let us reflect again. Lost am I in light supernal, yet on that light I turn my back. Voimme ajatella tuota valoa ja avainsanoja. Kadonnut minä olen ylimaalliseen valoon, kuitenkin tuolle valolle käännän selkäni. From the winter solstice, 16 days has gone, and that relates us to the throat center. Talvipäivän seisauksesta on 16 päivää ja nämä liittyvät kurkukeskukseen. We can, in our creative imagination, align us with the star or Vega. Voimme virittäytyä luovassa mielikuvassamme Vegaan, which is in Capricorn. Ja tuo Vega-tähti on kaurissa. Opposing Sirius, joka on Siriusta vastapäätä. And it is important to announce or write down in words our intentions. Siksi on tärkeää kirjata tai sanoa ääneen, mitkä ovat meidän aikomuksemme.
the old ancient sages said, the path of souls to ascension lies through the 12 signs of the zodiac. Vanhat viisaat sanoivat, että sielujen polku kohti ylösnousemusta kulkee 12 zodiakin merkin kautta. And that pathway of consciousness, the line which these celestial markers point, which we find in Orion, points to Sirius on the horizon. Sanotaan, että tietoisuuden polku, jota nämä taivaalliset merkit näyttävät tai osoittavat Orionissa, osoittaa kohti Siriusta. It points to Sirius on the horizon, the place where the solar savior is born as the sun rises. Silloin kun aurinko nousee, horisontissa oleva Sirius osoittaa paikkaa, missä aurinko pelastaja tulee syntymään. We can imagine this is this sacred pointer to us. Tämä on tuo pyhä osoittaja meille. That was also that these 3 wise men were studying. Ja tuo on myöskin se, mitä nämä 3 viisasta kuningasta seurasivat. The 3 kings of Orion's belt are following the star in the east, Sirius. Nuo 3 kuningasta seuraavat Siriusta idässä. And this is marking the solar king, the sun king, at the winter solstice. Ja se osoittaa aurinko Jumalaan talvipäivän seisauksessa. So let us align with this, the star of Sirius. Virittäydymme nyt Sirius-tähteen. And that is how you find in the sky Sirius, if you know how to find Orion and the 3 kings, the belt of Orion, and you go down towards the left and have a straight line, and the first brightest star coming along to that line is Sirius. Ja Sirius löytyy helposti, kun löytää Orionin ja Väinämöisen vyön ja sitä vasenta alakulmaa seuraa kohti suoraa. Löytyy kaikista kirkkain tähti, tai mikä on ensimmäinen kirkas tähti, niin se on Sirius. In our imagination now, we are meeting the Christ child. Nyt meidän mielikuvassamme
kohtaamme Kristuslapsen. The Christ child who has been born. Three wise men were following the light. 3 viisasta miestä seurasivat valoa. The star, and we can say the star of initiation. He seurasivat tähteä ja voimme sanoa vihkimyksen tähteä. And they found the Christ child. Ja he löysivät Kristuslapsen. And very quietly we can say, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Hiljaisuudessa voimme sanoa, me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And we seek deeply, contacting the Christ. Etsimme syvästi, jotta voimme kohdata Kristuksen.
Three kings are bringing gifts to Christ. 3 kuningasta tuovat lahjat Kristukselle. We remember, muistamme, gold, frankincense and myrrh. Kultaa, frankinsenssia, suitsukkeita ja mirhaa, öljyä. We have been already meditating during the Christmas. What are our gifts to Him? But again, what is or what are your gifts? Mutta uudelleen, mikä on tai mitkä ovat sinun lahjasi? It is said, or it was written, that Mary stored everything in her heart
sanottiin, että Maria kätki kaikki sydämeensä. These three kings are indicating us many things. Nämä 3 kuningasta kertovat meille monesta asiasta. They are indicating disciples who are sensitive enough, who are following the light, and that is why they find the Christ. Nämä kertovat 3 herkästä olennosta, jotka seuraavat valoa ja siksi löytävät Kristuksen. They are indicating 3 worlds which are actually accepting the Christ. Ne kertovat 3 maailmasta, jotka hyväksyvät Kristuksen. Thus we have to understand that it is not any clear thing that Christ is accepted. Ei ole mikään yksinkertainen asia, että Kristus hyväksytään. It's a long journey before the first initiation can be taken place. On pitkä matka ennen kuin ensimmäinen vihkimys voidaan käydä läpi. And then comes even more difficult time to go through the second initiation. Ja sen jälkeen tulee vielä vaikeampi aika mennä toinen vihkimys läpi. And these are the if we think all the initiations on the threshold. Ja nämä ovat vasta kynnyksen vihkimyksiä. So on the very lowest rank comparing the initiations. Eli kaikista vaatimattomammat, kun vertaamme muita vihkimyksiä. But then, in relationship to humanity, huge advancement. Mutta kun vertaamme ihmiskuntaa, niin uskomattoman suuri tapahtuma. So 2000 years ago, there happened this. 2000 vuotta sitten tämä tapahtui. And that's why for us to really study these 3 wise men or 3 kings is very important, because they represents really those who are studying, learning. They are the disciples. The shepherds on the field, they are representing those sensitive part of humanity, but still the average humanity. And these 3 wise men are those who are really seeking, searching, who are knocking at the door. Ja nämä 3 kuningasta ovat niitä, jotka todella etsivät ja kilvoittelevat ja koputtavat ovelle. So these last signs from Capricorn to Pisces, they are for us in one sense very difficult months. Nämä 3 viimeistä kuukautta ovat jollakin lailla hyvin vaikeita kuukausia. Thus the life, the spiritual life is very, very subtle. Sillä tämä henkinen elämä on hyvin hienojakoista. We have to be very sharp. We have to find the star. Meidän täytyy olla hyvin teräviä ja löytää tuo tähti. Listen very carefully. Kuunnella hyvin tarkkaan. As when you think about Mary, she was contemplating everything in her heart. Kuten Maria, hän pohdiskeli kaikkia sydämessään. She didn't go there out of the market and telling to everybody. No, she was turning within. Ei Maria mennyt kadulle huudeskelemaan, vaan hän kääntyi sisäänpäin. And that is indicating for us too what we have to do. Ja tämä on myös se, mitä meidän tulisi tehdä. From this day, in symbolic way, I think so, starts then very interesting
phenomenon with the drama of the Christ. Ja nyt alkaa mielenkiintoinen tarina Kristuksen draamassa. 3 kings are asked to come to Herod. 3 kuningasta Herodes pyytää palaamaan luokseen. They are supposed to bring knowledge to Herod. But they are told by the angel that they should not return the same way. Mutta enkeli kertoo heille, että heidän ei tulisikaan palata samaa tietä. So contemplate for a while what does it mean to you. Pohdiskele mielessäsi, mitä tuo tarkoittaa sinulle. Weekly kings
Herod is expressing or representing the dangers, the forces of materialism. Herodes ilmentää materialismin voimia ja vaaroja. So what this tells us, it tells us that we have to be very careful. Se mitä se kertoo meille, kertoo, että meidän tulee olla hyvin varovaisia. Now we have to turn towards the inner life and listen. Nyt meidän tulee kääntyä sisäänpäin ja kuunnella. The first touch with the kingdom of souls is always very, could we call, weak. Tämä ensimmäinen kosketus sisäiseen kuningaskuntaan on aina hyvin heikko, jos voisimme niin sanoa. It has to be strengthened. Sitä täytyy vahvistaa. It has to be nurtured. Sitä täytyy ravita. And thus these three wise men, they are not going back to the world of materialism. They go back to their own places by their own way, meaning that now the disciple has stepped on the path of return. Kun me käännymme tielle, kuten 3 viisasta, he menivät omaa tietään, ja se kertoo, että he astuivat paluun polulle. And that is the key thing for all of us, that we are stepping strongly on the path of return. Se on kaikille meille avainasia, että me astumme paluun polkua. There happened also the other things. Tapahtuu myös muita asioita. The same way the angels are helping Mary, Joseph and Jesus. Samalla lailla enkelit auttavat taas Mariaa, Josefia ja Jeesusta. Thus the Joseph has a dream. Sillä Joosefille tulee uni, which is saying, the angel is saying, arise and take your young child and his mother and flee into Egypt. Enkeli sanoo unessa, nouse ja ota nuori lapsesi ja äiti ja hänen äitinsä ja pakene Egyptiin. And in that moment again, something changes in humanity. Ja tuossa hetkessä jotakin muuntuu ihmiskunnassa. The representative of the kingdom of souls, the Christ child, has to be taken to the safer place. Thus the forces of materialism are rising. Niin tapahtuu, että nuo materialismin voimat pyrkivät tuhoamaan Kristuslapsen ja hänen täytyy paeta Egyptiin. So Joseph the father is indicating ears and eyes now, who is able to listen. Nyt Joosef ilmentää ihmiskunnassa osa, jolla on korvat ja silmät, joka kuuntelee, ja siksi Kristuslapsi viedään turvaan. What does this tell to you? Mitä tämä kertoo sinulle? What do you have to do? Mitä sinun täytyy tehdä?
And in this fleeing away from the forces of materialism starts the awakening process of humanity. Ja tästä alkaa ihmiskunnan herääminen. The simple shepherds, yksinkertaiset paimenet, simple in hearts were able to listen and start their long journey towards the Christ. Heidän sydämensä pystyi kuulemaan ja niin alkaa heidän pitkä tiensä kohti Kristusta. Three kings, the wise ones who were aware. Nämä 3 kuningasta viisaat, jotka olivat tietoisia, came to him and committed themselves to the Christ. He tulivat Kristuksen luo ja omistautuvat hänelle. Those whom he can initiate, nämä, jotka hän pystyi vihkimään. This long journey. Contemplate that long journey and yourself. How long is the journey to protect the Christ child and thus the teaching? Kuinka pitkä on se matka, jolloin Kristusta tulee Kristuslasta suojella ja samalla opetusta? How we can grow into protection, that we can protect the Christ child. Mitä tarvitaan siihen, että me pystymme kasvamaan suojauksessa, niin että voimme turvata Kristuslapsen. This is the core thing nowadays. Se on myöskin tämän päivän ylin asia. Can we sense the strength of the soul? All those souls who again gathered during this week of the forerunners and the new group of world servers. Voimmeko tuntea sen voiman, jossa nämä uuden maailman palvelijoiden jäsenet ja myöskin edelläkävijän jäsenet kokoontuivat yhteen? There are different sources which are telling different lengths that Christ child and his parents would have been in Egypt. Some tells about 2 years, some tell about 3.5 years. Jotkut kertovat parista vuodesta, toiset 3,5 vuodesta. But again happens something. Mutta taas tapahtuu jotakin. Also it is said that Mary and Joseph with Jesus, they were in 6 different places in Egypt.
Sanotaan, että Joosef ja Maria ja Jeesus olivat 6 eri paikassa Egyptissä. So when they have been fleeing there and having their time in Egypt, again something happens. And this is coming from the Gospel of Matthew ja Matteuksen evankeliumista. So when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeareth in a dream to Joseph in Egypt. Kun Herodes oli kuollut, niin Herran enkeli ilmestyi taas Egyptissä Joosefin unessa, saying, and telling them to arouse, and took the young child and his mother and go back into the land of Israel. Hän pyysi taas Joosefia nousemaan, ottamaan pojan ja hänen äitinsä ja nyt menemään takaisin Israeliin. So now he rose and took the young child and his mother and came into the land of Israel. Ja Joosef heräsi, otti mukaansa lapsen ja hänen äitinsä ja palasi Israelin maahan. But when he heard that Archelaus was reigning over Judea in the room of his father Herod, he was afraid to go there too, and being warned of God in a dream, he withdrew into a part of Galilee. Mutta kun hän kuuli, että Judea kuninkaaksi oli Herodeksen jälkeen tullut hänen poikansa Arkelos, hän ei uskaltanut mennäkään sinne. Saatuaan sitten unessa ohjeen, hän meni Galileaan. So now 3 times the angel has been teaching Joseph what to do. Nyt 3. on enkeli ilmoittanut Joosefille, mitä tehdä. And so he came and dwelt in a city called Nazareth. Ja niin hän asettui siellä kaupunkiin, jonka nimi oli Nasaret. That it might be fulfilled, which has spoken through the prophets, that he should be called a Nazarene. Ja näin tapahtuu, jotta kävisi toteen profeettojen ennustus, ja häntä kutsutaan nasaretilaiseksi. So now Jesus has gone back to Israel, ja näin Jeesus on mennyt takaisin Israeliin. And his teaching starts, ja hänen opetuksensa alkaa. We do not know very much about this time, emme tiedä kovin paljon tästä ajasta. But we know that when he is at 12 years old, mutta tiedämme, kun hän on 12-vuotias. Silloin hän astuu temppeliin. Then he goes to the temple and he is teaching in the temple. And he became the head of the hierarchy,
ja hän opettaa temppelissä, ja näin hänestä tulee hierarkian pää. So he is called the teacher of angels and men. Ja niin häntä kutsutaan enkelten ja ihmisten opettajaksi. But let us contemplate. Mutta pohdiskelkaamme sitä, the role of the angels, enkelten roolia in these Christmas stories, or in this Christmas story, tässä joulutarinassa. The angels are playing very important role of warning and telling great news. Enkelit kertovat ja varoittavat ja kertovat suurista uutisista. On 25 it is said that the fourth ray is going to come into much more stronger activity and influence. Sanotaan, että vuodesta 25 eteenpäin 4. säde tulee voimallisempaan toimintaan ja vaikutusvaltaan. And it means then that also the presence of angels or the cooperation between humans and angels are also coming into stronger activity. Ja niin, että enkeli- ja ihmiskunnan lähestyminen on myös paljon voimallisempaa. All what we are now aiming and what are our intentions is that we are building this momentum towards the 25. Kaikki mitä nyt meissä tapahtuu tai ryhmän tehtävissä tapahtuu on, että kohtaamme tai kohdistamme ajatuksemme vuoteen 25. These are the busiest years for us. Ne ovat meille kaikista vahvimpia vuosia. And thus, let us have again, during this day of when we officially close the time of the Christmas, which is not really true. Mutta nyt tänä päivänä, kun me virallisesti lopettelemme joulua, vaikka se ei ole aivan totta, let us think something what DG says. Pohdiskelkaamme vielä jotakin, mitä mestari DK sanoo. We work, meaning the masters, not with all who would demand our aid. Emme työskentele kaikkien niiden kanssa, jotka vaativat apuamme. But leave the lesser lights to be handled by our disciples and the lesser teachers.
mutta jätämme nämä pienemmät valot hoidettaviksi opetuslapsiemme ja pienempien opettajiemme pariin. We confine ourselves to training those stronger souls. Rajoitamme kouluttaaksemme niitä vahvempia sieluja. Those more potent people whose lives can be focused in radiance. Niitä voimallisempia oppilaita, joiden elämässä voidaan keskittyä säteilyyn. And whose response and effort warrant our endeavor. Ja joiden vastaus ja ponnistelut takaavat pyrkimyksemme. I think this is something important for us to consider. Luulen, että tämä on yksi tärkeä asia meidän pohtia. How do we increase the radiance within us? Mikä on se, millä me voimme vahvistaa säteilyämme? And this is something what I was pointing in the beginning, that these 3 months are in that sense difficult months, but contemplating or comparing the inner life, very important months to increase the radiance within us and within our group. Kuten viittasin alussa, että nämä 3 kuukautta ovat jollain lailla vaikeita kuukausia, mutta kuukausina erittäin otollisia vahvistaa meidän säteilyämme itsessämme ja ryhmässämme. It is about how we are living our spiritual life. Se on jotakin, millä lailla elämme henkistä elämäämme. The living Christ has to become living in the group. Elämän Kristuksen tulee tulla eläväksi ryhmässämme. Let us contemplate that.
We will have 5 minutes silence. Pidämme 5 minuutin hiljaisuuden. And let us be in our creative imagination aware that this is the point when the 3 wise men are going to their own directions. Olkaamme tietoisia, että tästä kohdasta 3 viisasta miestä menevät omiin suuntiinsa. As we imaginatively go to different directions, kuten me mielikuvassamme eri suuntiin. And prepare ourselves to the next step, which is then going to be taken in the time of Easter. So we are preparing ourselves. Eli me alamme valmistautua seuraavaan askeleeseen, joka tapahtuu pääsiäisenä. The spiritual year is again getting a new impulse from the Spirit. Henkinen vuosi saa uuden impulssin hengestä. And we are gathering our pearls of the year during these months. Ja me keräämme näiden tulevien kuukausien aikana tämän henkisen vuoden helmiä. So let us contemplate and look deeply into the coming months. Nyt pohdiskelemme ja katsomme syvästi tulevia kuukausia. And give yourself the spiritual directives. Anna itsellesi henkiset suunnat. Listen your soul. Listen the angel. Kuuntele nyt sieluasi. Kuuntele enkeliä. 5 minutes silence.
Dearest friends, rakkaat ystävät, we have come to the end of this, we can say a little bit like a mystery meditation of Epiphany. Olemme nyt loppiaisen mysteerimietiskellyn päässeet sen päähän. We leave this kind of open. Me jätämme ikään kuin auki because the Christmas is not ending here. Joulu ei tähän pääty. This is, we can say that this is how the Christmas really begins. Ikään kuin joulu vasta alkaa. We leave you into contemplating how to increase the radiance. Jätämme teidät pohdiskelemaan, kuinka kasvattaa säteilyä. How the light is followed, how the star is found, kuinka valoa seurataan, kuinka tähti löytyy. These are deep mysteries, nämä ovat syviä mysteereitä. Do we welcome the Christ child into our midst? Toivotammeko Kristuksen meidän keskuuteemme tervetulleeksi? And in real sense, in living sense, ja todellisessa mielessä, elävässä mielessä. So now we close here with the deep blessings to everybody. Me lopetamme täältä etelästä toivoen ja lähettäen kaikille syvää siunausta. We wish you beautiful coming year. Toivotamme teille todella kaunista tätä vuotta. Also very full of revelations this coming 3 months ja näiden 3 kuukauden täysinäisiä paljastuksia, the spiritual revelations, henkisiä paljastuksia. So lots of love and blessings from us, me and Michael from Finland. Namaste. Paljon siunausta, paljon rakkautta teille kaikille, minulta ja Michaelilta. Namaste.